Hei vaan kaikille! Tänään puhutaan vähän semmoisesta vakavammasta asiasta, mutta puhutaan kuitenkin ihan huumorin mielellä ja iloisina ollaan tässä näin. Ala-aste. Sehän on oikein hieno aika ja sinne kaipaan takaisin. Jotenkin tosi nostalgiset fiilikset ala-asteesta. Se oli hienoa aikaa. Silloin Beyblade-llä vedettiin semmoisten roskisten kansien päällä ja vaiheltiin Pokemon-kortteja. Pelailtiin jalkapalloa ja kaikkea polttopalloa ja keinupalloa ja mitä kaikkea. Siis ihan kaikkea sairaan kivaa touhuiltiin aina ala-asteella. Ja se oli kyllä oikein mukavaa aikaa. Siitä muistaa, että nautti kyllä tosi kovasti. Mutta ala-asteelta on jäänyt myös joitakin traumoja. Kaikki ei aina ollut niin mukavia välttämättä ala-asteella. Ja tällä videolla pureudutaan vähän meikäläisen ala-asteen traumoihin. Onneksi niitä ei kovin montaa ole, mutta käydään vähän läpi niitä kuitenkin. Varsinaisesti mua ei ikinä kiusattu silleen isommin ala-asteella. En ainakaan muista. Vähän oli sellaista... No, mä käyn kohta läpi. Mutta mä aluksi kerron vähän, että minkälainen mä olin koulussa tuolloin ala-asteella. Mähän olin oikein tunnollinen ja hyvä opiskelija, ainakin omasta mielestäni. Tein aina läksyt koulun jälkeen ja luin kokeisiin ja kuuntelin tunnilla, mitä sanotaan. Mä yleensä tein just silleen, että mä kuuntelin tunnilla tosi tarkasti, mitä opetettiin, niin se oli sitten helpompi aina lukea kokeeseen. Mä luin aina vaan niin kuin edellisenä niin kuin päivänä kokeeseen, että mun ei tarvinnut lukea silleen jotenkin 3 päivää kokeeseen, koska mä olin silloin tunnilla kuunnellut aina asioita niin hyvin, niin sitten mä tavallaan palautin ne vaan aina mieleen siinä edellisenä päivänä. Se oli toimiva taktiikka, mä sain semmosia kaseja, ysejä ja välillä kymppejäkin. Mulla oli se kriteerinä, että mä aina halusin pitää, että vähintään 8 tulee kokeesta. Ja siinä mä kyllä pysyin ala-asteella tosi hyvin. Että ihan muutama pieni lipsahdus tuli, joku 7 tuli joskus huikamaalla, kuinka mä pystyn elämään itseni kanssa. No okei, kyllä mä pystyin. No, mutta mä olin tosi hyvä koulussa, mutta sitten mä olin kyllä ihan super ujo. Mä en välttämättä uskaltanut olla täysin oma itseni aina joka tilanteessa. Ja aina tavallaan, jos puhuttiin silleen, minä puhuin jonkun toisen henkilön kanssa, niin silloin mä olin tosi puhelias ja sellainen, uskalsin sanoa kaikkea ja käydä läpi ja kertoa syvällisesti mun elämästä. Mutta sitten jos oli semmoinen isompi porukka, niin mä olin aina sitten tosi hiljaa. Että mä en oikeastaan uskaltanut sanoa sanaakaan, jos siinä oli vaikka 10 ihmistä ympärillä. Mä vähän jotenkin pelkäsin muiden mielipiteitä, mitä ne ajattelee minusta. Mikä on ihan hölmöä, koska niin ei pitäisi olla. Mutta mun itsetunto ei ehkä ollut sitten tarpeeksi hyvä silloin ala-asteella. Mä olin todella pahasti ylipainoinen ala-asteella. Ja se vaikutti kyllä omaan itsetuntoon, muistan kovasti sen. Se ei kuitenkaan niinku tavallaan häirinnyt sitten elämistä. Eniten mä oikeastaan pelkäsin ala-asteella semmoista, että jos jää ulos jostain porukasta. Että me oltiin aika köyhiä. Ja meillä ei esimerkiksi ollut tietokonetta. Ja sitten kun monilla muilla kavereilla oli tietokone ja ne pelasi jotain pelejä sillä ja mulla ei ollut mitään hajua, mistä puhutaan, niin se tuntui vähän ikävältä, kun tuntui, että jäi vähän niin kuin ulos eikä osannut puhua jollain oikeilla termeillä. Ja tuntui, että kaverit kehittyi englanninkielessä automaattisesti niin hyvin, kun ne pelaili niitä englanninkielisiä pelejä. Ja sitten mä olin ihan kujalla, että mitä tapahtuu, mistä me puhutaan. Mutta kyllä senkin kanssa pärjäs sitten ihan hyvin, että onneksi oli kuitenkin muitakin tekemisiä, kuten vaikka Beybladeit, joilla sitten pystyttiin tekemään kaikkea kivaa. Mutta nyt käydään läpi 5 mun pahinta ala-asteen traumaa. No ensimmäinen trauma liittyy juuri tähän kiusaamiseen, mistä mainitsin tuossa aiemmin. Eli kyllä mä vähän kiusattiin. Ala-asteella 1-2-luokilla mulla oli semmoinen luokkakaveri, jonka kanssa me kuljettiin aina samaa koulumatkaa. Niin siinä koulumatkalla sitten se aina meno kouluun mennessä ja koulusta lähtiessä, niin sitten se aina töni mua niin kuin
ojan pohjalle tai lumihankeen. Se oli semmoinen tosi vähän isompi poika. Pojathan kehittyy tosi eri aikoihin voi kehittyä. Niin se oli semmoinen, joka oli sitten jo kehittyneempi siinä vaiheessa ykkös- ja kakkosluokalla. Ja sitten kun mä olin vähän pienempi silloin vielä, niin se sitten aina töni mua lumihankeen ja sitten kesäsin ojan pohjalle. Ja se oli kyllä vähän ikävää, että koulumatkat oli vähän ikäviä kyllä niihin aikoihin. Mutta sitten se kaveri vaihto koulua siinä, kun mentiin kolmosluokalle, niin sitten se ongelma vähän niin kuin ratkesi automaattisesti. Kyllä mä muistan, että vanhemmat jotain siinä sitten kävi hänen vanhempien kanssaan läpi, mutta ei se oikeastaan sitten auttanut. Muuta kuin sitten se kouluvaihto. Ja tommonen on kyllä niin kuin maailman typerintä juttua, että jos joku on tommoista harrastaa, niin lopettakaa saman tien. Siitä ei ole kenellekään mitään iloa ja se on jopa niin kuin väkivaltaa. No, kuitenkin. Onneksi se sitten meikäläisen osalta loppui, kun se toinen kaveri vaihtoi koulua. Hän on varmasti hyvä tyyppi nykyään ja ei varmaan muista itse tätä, mutta minä muistan. Sitten toinen muisto, tai toinen ala-asteen trauma liittyy nimenomaan Beybladeihin. Eli me aina Beybladeilla vedettiin niiden semmoisten, tiedättekö, niitä vihreiden hiekkaroskisten tai hiekkalaatikoiden kansien päällä välitunnilla. Ja sitten mulla oli semmonen Beyblade, vähän niinku tämmönen ohkanen, mistä sitten lähti semmonen niinku pohja, tavallaan aika suippo kuitenkin. Et sitten me otettiin siinä kunnon matchia ja siinä hiekkalaatikon kannen päällä ja sitten mun Beyblade lentää alas sieltä hiekkalaatikon kannen päältä ja se lentää suoraan semmosesta, tiedättekö, niistä viemäreistä, missä on niitä ton kokoisia reikiä aina, niinku viemärin kannesta lentää alas sinne viemäriin. Sitten mä olin ihan paniikissa, että eikä, millä mä nyt saan sen, kotonakin suututaan varmaan, kun mä menin hukkaamaan mun Beybladen, ne on kalliita kuitenkin ja me tosiaan oltiin vähän köyhempiä, niin ne oli kalliita Beybladeja. Onneksi sitten loppujen lopuksi se ratkesi sillä, että huoltomies tuli ja avasi sen kannen ja kävi hakemaan sen sieltä, mutta olihan se vähän noloa tietysti, kun mun Beybladen takia huoltomiehen piti tulla paikalle ja avata viemärin kansi ja hakea mun Beybladen sieltä. Mutta onneksi haki. Kiitos huoltomies. Huoltomiehet on aina hyviä tyyppejä. Sitten yksi trauma liittyy oikeastaan ihan mun ensimmäisiin koulupäiviin ykkösluokalla. Mä muistan, kun mentiin sinne kouluun, kaikki oli niin kamalan jännittävää ja uutta. Ja sitten siinä mä aina tulin kouluun semmoisesta suunnasta, että siinä oli semmoinen kutosluokkalaisten niin kuin kivihengailupaikka edessä sitten. Ja siitä mun piti aina kävellä sitten ohi ekana vuonna koulussa. Ja sitten kun mä ekoina päivinä käppäilin siitä, niin sitten joku niistä kutosluokkalaisista sanoi mulle, että et uskalla heittää mua lumipallolla. Sitten mä tiennyt, että lumipalloja ei saa koulussa heitellä, niin mä siinä sitten otin ja heitin lumipallolla. Ja sitten ne sanoi, että mä mennään kertoa opettajalle, että sä heitit meitä lumipallolla. Mä menin ihan paniikkiin ja rupesin itkemään siinä ja lähdin äkkiä juokseen meidän luokkaan. Ja sitten mä koko päivän pelkäsin, että joku opettaja tulee sanoa mulle jotain, että mä saan jälkiistuntoa tai jotain. Jälkiistunto oli mun kamalin vihollinen. Mä pelkäsin sitä. Mä en ikinä ollut jälkiistunnossa, mutta mä pelkäsin sitä tosi kovasti. Niin menin sitten ihan paniikkiin siinä. No ei sitä sitten mitään. Ei ne ollut käynyt opettajille ilmeisesti kertomassa tai mitään, mutta jäipähän siitäkin traumat, kun kutosluokkalaiset isot pojat pelottelivat pientä kassupoikaa. Mä olin muuten tuolla vielä Kappe. Mä olin pienenä lempinimeltäni Kappe. Tuommoinen nice to know juttu. Montas tässä on nyt jo käynyt? 1, 2, 3. Sitten yksi on semmonen kerätin näitä Duel Masters-kortteja. Tai tähän liittyy itse asiassa 2 tarinaa. Joo, kerätin niitä Duel Masters-kortteja. Ja sitten mulla oli semmonen tosi arvokas Duel Masteri, minkä mä olin saanut pakasta itse pullattua. Olen ylpeä siitä. No, se oli kuitenkin semmonen tosi hieno ja arvokas ja
voimakas. Sitten joku kutosluokkalainen tuli, mä olin jollain kolmosluokalla, ja sitten joku kutosluokkalainen poika tuli, se oli kuullut, että mulla on se huippuarvokas Duel Masteri, niin se tuli sitten yhden oman korttinsa kanssa sieltä ja sanoi, että joo, että tää on vielä paljon arvokkaampi, että tota, vaihdetaan menää ja tota, sä saat tässä paljon paremmin. Mä epäilen kyllä vähän, että mä ajattelin, että hetkonen, tää mun kortti näyttää kyllä paljon paremmalta kuin toi sun kortti. Mutta sitten kun se oli kutosluokkalainen, niin mä tota, uskoin tietysti, että no, vaihdetaan nyt sitten, jos mä saan kerran paremman kortin. Mut sitten myöhemmin kävi ilmi, että et, tota, se mun korttihan oli ihan surkea, minkä mä sain. Ja mä annoin sille sen huippuhyvän kortin, enkä enää ikinä saanut sitä takaisin. Pienempänä siinä mulla kävi vähän lievempikin versio tästä, nimittäin mulla oli tota, näitä muuropaketissa tuleita Beybladeja. Oli kaikki paitsi se semmonen oranssi kantinen. Ja sit mulla oli toi Digimon Worldi 2003 pleikka 1 PS1 peli. Ja sit yhdeltä mun kaverilta puuttui se peli, jolla oli sitten se oranssinen Beyblade. No. Sittenhän siinä kävi sillä tavalla, että se kaveri huijas mut vaihtamaan sen muropaketti Beybladein kannen siihen Pleikkari 1 Digimon Worldi peliin. Mä sitten vein kouluun sen Digimon Worldi peliin, annoin sille ja sain itse sitten sen oranssikantisen tämmösen. Ja sitten kun mä menin kotiin, niin kyllä siinä oli iskä ja äiti vähän ihmeessään, että onko mä mennyt vaihtamaan Pleikkari peliin muropaketista tulleeseen kanteen. No me saatiin sen pojan vanhempien kanssa sovittua se sillä tavalla, että mä sain sen pelin sitten takaisin ja se sai sen Beybladein takaisin, mutta olihan sekin tosi noloa. Noloa, mutta tota, välillä voi käydä näin. Älkää antako huijata itseänne. Jos teistä tuntuu joku vähänkin hassulta tai väärältä, niin älkää menkö hävyihin. Sitten viimeinen trauma on semmonen, että mulla oli semmonen lempparipipo, semmonen liekkipipo. Tää oli joskus 5-4-luokalla ehkä. Niin semmonen liekkipipo. Ja tota, mä käytiin sitä oikeastaan joka päivä koulussa. Ja sit tota, me leikittiin semmoisella telinevoimistelupaikoilla. Tai ei telinevoimistelu, mutta semmonen kiipeilyteline. Tiedätte, niitä oli ala-asteella joskus. Niin semmoisella leikittiin ja sit tota, siinä tuli semmonen kutosluokkalainen poika ja sit semmonen iso meidän luokkalainen poika. Niin ne nappas sen pipon mun päästä jostain syystä ja sinne rupes heittelemään sitä toisinaan. Mä yritin pienempänä hyppiä siinä kiinni sitä pipoa siinä välissä. Ja sit tota, no siinä kävi sit sillä tavalla, että ne rupes jostain syystä repiin kaksiin sitä pipoa. Ja sit se mun lempparipipo hajos. Se meni repes keskeltä kahtia. Ja sit mä olin tosi tosi kauhuissani ja suruissani siitä. Ja itkin siellä pitkin koulun pihaa. Sitten tota, rehtori kuuli siitä, kun se oli rehtorin poika puoli tai joku kuka oli se toinen, kuka siinä oli repimässä. Ja sitten rehtori soittaa illalla mun äitille, että hei, että meidän poika rikko teidän pojan pipon, että voiko hän korvata sen jollakin. Ja sitten mä muistan seuraavana päivänä rehtori toi mulle ihan upo uuden pipon kouluun. Ja se oli kyllä tosi mukavaa, mutta jäi siitäkin vähän semmoinen trauma, että miksi joku tekee näin. Että ei mua varsinaisesti, sanoin ennen tuossa videon alussa, että ei ole kiusattu, mutta nyt kun nämä tarinat käytiin läpi, niin onko mua ehkä sittenkin kiusattu hiukan. No, joka tapauksessa nykyään olen erittäin itsevarma ja itseluottavainen, ja nuo ovat vaan oikeastaan vahvistaneet loppujen lopuksi minua. Mutta haluan antaa sen opetuksen, että vaikka teistä joku teko tuntuisi tosi pieneltä, niin kuin mitä te teette jotain läpällä, jotain kiusaa jollekin muulle, niin jättäkää se tekemättä. Siitä voi jäädä aika syviä traumoja loppujen lopuksi. Niin ollaan kaikki yhdessä kilttejä toisillemme, koska siitä ei loppujen lopuksi ole kellekään mitään hyötyä, jos sä oot ilkeä. Se on ehkä sulle sekunnin mittainen hupi, mutta sitten se voi jäädä jollekin loppuelämän mittaiseksi traumaksi. Mutta ei siinä mitään. Palataan ensi kerralla vähän iloisemman videon parissa. Kiitos kun katsoit tämän videon ja toivottavasti teillä on mukava lapsuus.